Jälleen kerran sitten kohteen vielä paikka riistää ylempänä. Mäkelä, pääseekö laukkaustaan käyttämään? Hyvä potkutekniikka myös Joni Mäkelällä. Vesiaho lähtee kokeilemaan kauempaa ja onpa hyvä laukaus, mutta sen verran keskelle tulee, että siihen Piiranen näppejään saa väliin vähän tuollaista. Wilson. Mielenkiintoinen nimi myös hän. Hyvä pallo häneltä tuonne vasemmalle puolelle ja nyt olisi tilaa sitten haastaa yhdelle yhtä vastaan. Wäckström, hyvä ensimmäinen harhautus. Vihainen laukkauskin lähtee. Kakkospallo jää elämään sinne boksin sisään. Stenius pääsee kokeilemaan, mutta hänen epäonnekseen epäpuhdas on tuo osuma vaikeaan palloon. Ja Mäkelä, että kättä pystyyn, taka-alueelle tulee Tapi Manga. Haetaan täysin omissa korkeuksissaan on Tapi Manga, mutta ei saa puskettua palloa riittävästi alaspäin. Erinomainen pallo. Empeissä oli kyllä valtava määrä näitä onnistujia. Katsotaan sitten, saako tästä Jippo onnistujia Jyri Kiuruun vastakkain Jukin kanssa. Chippaa sinne takanurkkaa kohti ja siirtää Jippon 1-0 johtoon. Nyt se vastaiskun pelaaminen sitten tuottaa tuloksen hyvin tuollaisella. Puolten vaihdot voisi olla yksi keino siihen, että tuota muotoa saadaan liikkumaan. Bantsa. Mäkelältä hyvä juoksu, ei kuitenkaan jatka suoraan. Sen jälkeen Bantsalle takaisin syöttö vasemman jalan laukaus. Ihan hyvä tarjous, mutta liikaa takapainoisena lähtee Bantsan laukaus. Ja peliväline aina Piiraiselle saakka. Haataja, erikoistilanteen jälkeen toppari vielä tuolla viimeisessä linjassa. Tanninen, eikä ihan samalla tavalla ole päässyt näkyviin paria laukkaista lukuun ottamatta, kun tuolla laita paikalla. Haataja tässä tilanteessa kuitenkin lippupystyssä. Matteus käy vielä tälläämässä tilanteesta pallon rimoihin, mutta paitsi on vielä ennen sitä joukkueelta Jipolle, jota taas sitten ennustettiin tuonne aivan toiseen päähän sarjataulukkoa. Saaren kunnan sen kääntönsä pysyy vielä kentän puolella. Piiloja pelaa sekuntia pois ja näin päättyy tämä kamppailu. Jippo voittaa 1-0. Todella kova puolustustaistelu tuohon viimeiselle, varsinkin viimeiselle 15-20 minuutille. Se oikeastaan purki pelkästään palloa tuonne. KTP-kenttä päättyy tuon viimeisen vartin, mutta yhtä kaikki se pystyy tuon maalinsa pitämään puhtaana. KTP ei tuonne muodon sisään riittävän hyvin pääse.